en jaksa kattoo sun, mene säkin kotiin. Painu helvettiin. Haista paska. Vitun dorka. Painu helvettiin. Voi saatana! Haista paska. Jumalauta! Saatana! Voi vittujen kevät! Ei saatana! Voi vittu! Siinä on kertaa siellä on hautakiven. Siellä on toinen hautakiven. Kuule, en mä tiedä. Kolmas hautakiven kuva ja jokaisen hautakiven. Kyllä mä kaunis sininen. Mä tiedän kyllä miksi ei tohtanutkaan. Miksi on satana näin? Totta painaa. Saadaan saadaan sinislenkkiä paremmin koko elämä. Pistetään pelloon. Oma lenkki elämä sen jälkeen. Tää menee hänen hautajaisiin, pistä sinistä. Saadaan paidan täyteen. Siellä on helppoa vaimo, siellä on helppoa. Ei ollut. Vitun mulkku. Ei ollut. Helppo rahoille. On meillä yhteinen peti. 3 lasta ja luokan vastaan. Kaikki on puolesta häitä. Kun ensi kerran saana suutelin, sydämeni vain onnesta huuteli. Kotiin sut vein ja vein jalat alta. Enempää en olla kiltisti valta. Pidetään hän juhannushää. Onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina olla yhdessä aina. Pidetään hän juhannushää. Onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina olla yhdessä aina. Aamulla herään ja katson sua silmiin. Tallenteesta höyryttää.
Vitun dorka. Onko tässä Elppaa kantolanne. nämä sulle vanhuspaikan ja illemmalla lempeät paikan. Käveli silloin Elppaan kanssa, kun Elppaa ja asui. Elppaa ei ollut silloin vielä jalassa. Ei ollut jalassa vielä. Pidetäänhän juhannushää. Niin hänellä on. Oi, mä katsoin Elppa pitkä aika. Punainen tupa ja asuntolaina ollaan yhdessä aina. Se, että mä sanoin, että hän kun pääsi vuoden päästä, niin hän ei pojat päästä. Täynnä meidän pään. Joulussa. Punainen No, mä voin tupa ja sanoa. asuntolaina ollaan yhdessä Teikko. aina. Pidetäänhän juhannushää. Ei Onnea saa. on Elppaa täynnä on- hän on meidän ennenkin. pään. Elppaa on vähän Punainen semmoinen tupa ja